Aina välillä saamme lukea uutisista, että jossain on tapahtunut jonkinlainen tietovuoto ja käyttäjän tunnukset ja salasanat ovat joutuneet väärin käsiin. Mistä tavallinen käyttäjä, joka ei välttämättä ole kiinnostunut tietoturvaa tai edes tekniikka-uutisista, voi tietää, ovatko omatkin tunnukset olleet jossain tietovuodossa mukana? Nimeni on Leo ja tämä video keskittyy työkaluun, joka saattaa tuoda helpotusta tähän haasteeseen. Mainitsemani työkalu on itse asiassa haveibeenpwned.com nettisivusto. Kyse on siis paikasta, johon on kerätty kaikki tähän asti se vähintäänkin internetin suurimmat tietovuodot ympäri internettiä ajan saatossa. Sivuston sisältöä ylläpidetään jatkuvasti eri työkalujen voimin, joten tähän ilmestyy säännöllisesti aina uutta sisältöä sen mukaan, kun tietovuotoja tapahtuu milloin missäkin. Täällä etusivulla on hakukenttä, jolla voidaan tarkistaa, löytyykö meidän syöttämää sähköpostiosoitetta tai puhelinnumeroa tähän astisista tunnistetuista vuodoista. Mikäli tunnusta ei löydy, tuloksen taustaväri on vihreä. Mikäli se löytyy, se muuttuu punaiseksi ja samalla sivusto ilmoittaa meille, mistä palvelusta on kysymys, jolloin voidaan välittömästi vaihtaa kyseisen palvelun salasanan ja harkita muun muassa kaksivaiheisen tunnistautumisen käytönottoa. Sivusto mahdollistaa myös hälytysten tilaamisen oman sähköpostiin siltä varalta, että meidän syöttämä sähköpostiosoite löytyy joskus tulevaisuudessa semmoisista tietovuodoista, joita tähän asti ei ole tunnistettu tai jotka eivät yksinkertaisesti ole ehtineet vielä edes tapahtua. Kiusanteon estämiseksi ja käyttäjien yksityisyyden parantamiseksi sivusto lähettää vielä erillisen vahvistussähköpostin tähän syötettyn osoitteeseen, joten emme voi siis mielinmäärin syötellä toisten sähköpostiosoitteita ja tilata näitä hälytyksiä siihen. Sivusto mahdollistaa myös kokonaisten domain-osoitteiden eli verkko-osoitteiden hälytysten tarkistamista. Tarkistamisten lisäksi me voidaan vastaavasti tilata koko verkko-osoitetta liittyviä hälytyksiä meidän sähköpostiosoitteeseen. Tämä voi olla kätevä etenkin yrityksillä, joilla voi olla vaikkapa satoja eri sähköpostiosoitteita, joiden loppuosa on aina sama. Sen sijaan, että syötettäisiin jokaista sähköpostiosoitetta erikseen, me voidaan tilata koko verkko-osoitetta koskevat hälytykset, joihin lukeutuvat myös sellaiset sähköpostiosoitteet, joita ei välttämättä tilaushetkellä ole vielä edes olemassa. Sivustosta löytyy vielä tarkka lista kaikkia niitä tietovuotoja, joita tämän sivuston hakukone sisältää. Tästä voitte siis tarkistella, mitä kaikkia tietovuotoja on tapahtunut missäkin. Sivusto mahdollistaa myös vaikkapa oman salasanan tarkistamista, onko se ollut jossain tietovuodossa mukana. Tätä ominaisuutta en kuitenkaan suosittele, vaan suosittelen käyttämään salasanahallintaohjelmistoja, jossa voitte käyttää palvelukohtaisia salasanoja, ja silloin tiedätte, mikäli yksittäisen palvelun tunnukset ja salasanat ovat joutuneet väärin käsiin, niin teillä ei ole sitä yhtä ja samaa salasanaa käytössä missään muualla. Ja sitten tärkeä kysymys sivuston luotettavuuteen ja kehtääkö siihen syöttää edes omaa sähköpostiosoitetta. Sivuston taustalla löytyy australialainen Troy Hunt-niminen henkilö, joka on töissä Microsoftilla.
Troy on myös erittäin aktiivinen Twitterissä ja löydätte hänen haastatteluja myös muun muassa täältä YouTubesta. Sivuston luotettavuutta kasvattaa myös se tieto, että muun muassa Suomen valtio on ottanut tämän palvelun käyttöönsä. Suomen lisäksi myös muutkin maat käyttävät tätä palvelua. Troy itse on kehittänyt useita työkaluja, jotka automaattisesti seuraavat eri paikkoja internetissä siltä varalta, että niihin ilmestyy ennennäkemättömiä tunnuksia ja salasanoja. Tällä tavalla teillä on edes jonkinlainen automaatio, mikäli teidän tunnukset ilmestyvät jossain näissä tietovuodoissa. Suosittelen siis tämän palvelun käyttöönottoa, jolloin voitte välittömästi saada tietää, mikäli tunnuksenne ja salasanat ovat joutuneet väärin käsiin. Toivottavasti tykkäsitte videosta. Ensi kertaan, moi moi!